Jännä tiedä, että soratiemessä on välillä vähän asfalttijäämiä ja muuta liikkoa käytetty vahvistamiseen. Ja se välillä se sora on niin pehemiä, että vaikka olisi minkälaista renkaat, niin se vaan vyöryy alta pois eikä pidä ollenkaan. Ihan joku 20 metrin pätkä joutuu toluttamaan. Muuta on sieltä tullut kaikki ajamalla ja kaikki tavarat tietenkin kameran mukaan. Tässä käydä tuolla tie haarautuu 2 tai 3 osaan, niin käydään kaikki. Milloin te olette viimeksi käynyt täällä pyörällä? Katsokaa. Sieltä tulkeen. Tiukka nousu, mutta kyllähän tää on täällä kannattaa. Että on nättiä. No, vielä vähän nousee. Ja koos mä oltais huipulla. Karmini sanoo, mitä se sanoo. 747 metriä ja muistaakseni oikea korkeus on 7,3 jotakin. Tämä on niin komian näköistä. Tuolla näkyy tiekin lipäille. Kattakaas tätä. Siellä jossakin hämöttää Suomen maanteiden korkein kohta vajaa 200 metriä alempana kuin mitä nyt ollaan. Täällä on aika lämmin. Eli pakko ottaa takki pois. Onneksi tosiaan pelkästään tää merinopaita. Yllättäen tuli vähän lämmin tuossa kun kiipestä. Ja käydään vielä tuolla toisella mastolla. Täällä on tuolla mastolla ja tuolla 3. vispilällä tuolla mikä tuolla on. Tää kaikki tietää, että tänne kerran on tullut käymään. Tämä tie oli Vandorissa noin 2 pistoa ei vielä. Ja tässä on tosiaan vissiin yleensä huippu. Pakkohan täälläkin oli käydä. Täällä on aika varovainen, kun täällä on tämmönen kiva jääkuorutus vaikka joka paikassa. Niin kuin tuossa näkyy aika hyvin. Aika hieno. Tää on ne nuokin hienoja nyppylöitä tuolla. Ei näkyy mitenkään laajakulmassa miltään, mutta voiko tätä zoomata? Voi, tuolla noin. Ja tuolla näkyy tie, mitä mennään sitten maaliin tästä kohtaa, kunhan malttaa. Ja nyt siis tuonne. Kiva nousta tänne viimeiselle Vispilälle. Tämä tie loppuu asti. Ja otan voimalasta tippuvaa lunta ja jäätä ja loskaa ja vettä ja lähdetään sitten alas. Tuolta kautta kiertäen ja tuonne jonnekin näkyy rekka tuolla alhaalla. Voi olla, että kannattaa pitää molempia käsiä jarrulla, joten tätä alamäkiä ei varmaan ihan hirveänä tuu kuvattua. Mutta voitte uskoa, että se on hieno. Tässä on lunta tosta vähän. Välillä vähän jäähytellä jarruja. Niin kiehuja. Otellaan vähän aikaa. Sitten päästään kuitenkin hengissä alas. Vähintään 3% alamäki, niin on siinä kevennyslevyt kovilla. Tuolla noin oltiin äsken. Semmoiset rapiat pitää tehdä. Karminin korkeusero on luottaminen niin 300 metriä korkeammalla. Tää oli kiva. Nyt sitten on muuta kuin huikasta maaliin. Ellei vahingossa käy taas harhaan jostakin istyksestä. Piti pistää tosiaan taas hanskat ja takki päälle, että ei jäädy tässä alamäessä. Tietenkin aina jos tulisi kylmä, niin voisi lämmitellä jarruja vielä lämmässä. Varmaan 300 jos en näe oikein, mutta kuitenkin niin lumikiehu, kun missään siihen vähän laittaa. Ei uskalla paljon laittaa, että ne vähän kevennyslevyt heikkotekoiset kun ovat, niin väännä. Tässä oikeesti ihan että niinku ihan fiiliksissä tuostakin pätkästä. Aivan mahtavaa. Tää on kyllä elämää. Nyt siis tässäkään ei oo ketään. Kuitenkin joku siellä takana tööttäilee kohta. Eikä tuolla eessäkään ketään. Niin hullusti, että ruska loppuu. Tuolla suoran päässä kaukana tuolla ylhäällä. Jossain tuolla noin. Suomen maanteiden korkein kohta Muoktatakka. 4,5 kilsaa matkaa sinne suunnilleen. Jos me oikein laskin, niin sitten jos mittarissa startista 2088 kilsaa.
Tää on kyllä hieno reissu. En tosiaan vähän kuvitteli alun perin, olin tosiaan 2 vaiheella, että ilmoittautuako vai ei ollenkaan, että vaikutti niin tylsältä se reitti, mutta eihän se reitti on tylsä, jos siitä ei tee sellaista. Elikkä ja ihan kiinni vaan siitä reittimestarista, eli ajajasta itsestään, minkälaisen reitin tekee. Tästä on kyllä tullut hyvä reitti. Oon tykännyt. Siellä on maali ja muistomerkki. Suomen maanteiden korkein kohta, 565. Eikä Karmenikka ole kovin pahasti pääsin kanssa. Näyttää ne 569 ja nousee siitä varmaan vielä metrin tai 2. Tästä näin. Perillä. Ja muistomerkille. Tänne näin. Tässä näin, kello on 13.43. Perillä Ruska Done. Tällaista on. Tästä paikasta ammuttiin Suomen sodan 41-45 viimeiset tikilaukauksessa 66-45. Muistomerkin pystytti Pohjanmaan tykistörkmentin kilta ry 1967. Tämmönen mesti täällä on tullut käytyä. Sitten voi lähteä käymään kilpailulla. Olisikohan siellä ketään? Tai mitään. Vaikka ruokaa. Ruoka voisi olla ihan jees tosiaan, niin semmonen oikee ruoka. Ei tosiaan eilen ollut se pizzeriakaan auki sitten, niin vetänyt menemään patongeella ja muuta. Niin lämmin ruoka on siellä kovaa sanaa. Mutta ennen kuin mennään, niin juhlistetaan tätä yhdellä pätkiksellä. Tämä on roudannut tänne melkein 500 kilsaa Torniosta asti tällä kertaa. Ajalta. Maistustaan mä teillekin. Joka ihmispätkiksiä. Maalistahan on tosiaan siis vielä 10-12 kilsaa jotain leimäpaikkaa kilipparille. Pitkästä aikaa täällä pääsi. Missä meillä on leima tässä samassa paikassa. Jos tällä kertaa on ollut. 13.43 saavutus aika. Harmi se ei sovi tuohon sarjaan, mutta olisiko päivä nyt tähän? Toinen, sitten kello 13.43 ja sitten leima. Tuosta noin, jos se nyt tulisi oikealle kohdalle. En tiedä, tuliko melkein ainakin. Olisiko se siinä? Kyllä mä oon katsellut, mä tuossa. Kattokaa taas minkä näköistä tuolla on. Onhan tässä tuo tuttu nyppylä tässä vieressäkin. Joskus sitä on tullut tuonnekin polettua läskille päälle tuolla takakautta. Talvella tietty, olipa sekin hieno reissu kyllä. Mutta joo, mä ajattelin, että kävis vielä Norjassa mukaan. Olisi sitten 5. valtio tälle samalle reissulle. Oliko se näin? Suomi, Viro, Latvia, Ruotsi, Norja, kyllä. Täältä löytyy ihan nähtävyydeksikin mainostettu Ahdaskurun silta. Ihan hieno. Mutta mennään Norjaan. Siellä oli vanha tie, minkä mä halusin käydä katsoa. Mennään sinne osa, eikö vaan? Taas mennään jarrutus tosiaan vähän pitkäksi. Valtavan raja. Ja siinä se on. Nyt ollaan vissiin Norjassa. Näin, tästä lähtee tää tie, minkä mä halunnut aina käydä tsekkaamassa. Näyttää aika kivalta, eikö vaan? Enkä halunnut ajaa tämän tien. Tää on todennäköisesti vanha tie, näyttää hyvinkin kovasti semmoiselta sekä kartan että siis myös tämä tien rakenteen perusteella. Tää on pahan hyvässä kunnossa kanssa.
Ai. Se geometria on ihan niinku vanhan tien oppikirjasta. Ai. Näette kuinka leviä tämä on myös. Ihan hyvin mahtunut. 2 rekkaakin kohtaamassa. En mä tiedä sitä hyvin, mutta on mahtunut kuitenkin. Tällähän on ihan näköalaa paikka. Vaikka tällä tää hienoa sähkölinjaa, mikä on se tuolla. Saatakin katsella. Ei kovin pitkä vaan, tälläkään tää maililuokka. Aika paljon hienomman näköinen kuin tosiaan toinen kylti. Tässä näkyy hyvin tämä vanha tie ja tuossa uusi tie vieressä vasemmalla. Geometriassa on eroja. Päällysteen kunnossa myös. Norjassa käynnin jälkeen jäi niin lähelle kaahtoista, että pakko höllyä jättää. Joko tää nyt riittäisi? Stop. Oi, kiitos. Viimeinkin. Josko se olisi nyt sitten tässä. Ja siihen viimeinen leima Mr. Mäkipäälle. Ah, hienoa. 7 ruskaa dana. Näinkö? Katsotaan, no luulen, että se oli